bändittejä. Niitä vastaan meidän pitäisi pystyä taistelua. Otetaanpa sieltä vähän leveliä. Imperial Bow. Ou. Kunnon Sneaky Snake. Olemme kunnon sanke. Nyt me ollaan hiljaa. Niin kauan kuin meitä ei huomata, meillä on etulyöntiasemme, saadaan enemmän damagea tehtyä. No, täällä on arkkukin. A Vampire Thrall. Okei. Mä en taida tykätä tästä, mihin tämä on menossa. Se. Tästä me saadaan paljon rahaa. Burning. Tuota me voidaan käyttää niin siellä meidän niin Hyrothgarissa, koska siellä tulee trolli meitä vastaan, eli siis peikko. Ja peikot on heikkoja tulelle, niin tuota me voidaan käyttää sitä vastaan. Tuo ei voisi voinut parempaan saumaan sattua, mutta me nyt jatketaan tätä luolaa ja katsotaan kuinka paha tää on. Siellä on joku. Ei. Me nyt pitää mennä. Ja sitten jos et... Kuoli. Hyvä. Se ei saanut meihin vielä mitään tehtyä. Sitten Sarge Garner Goldi. Vampire Bootseja. Me ei tehdä niillä mitään Steel Arrow. Otetaan nyt mukaan, siitä voidaan myydä vaikka. Ei astuta tuohon vahingossakaan. Otetaan siitä sekin toikin Arrow mukaan. Jatketaan. Ollaan hiljaa. Hyvä. Apua, nyt pitää mennä. Pitää saada toi sniikki takaisin, että meitä ei edes epäillä. Apua, se tulee tänne. Joo, nyt ollaan taas hidden. Siellä. Tuo meidän pitää saada alas. Sitten me ei mitään äkkiä vetää sitä ase. Oi, nyt on paha. Leveli. Level up, kiitos. Just pareen hyvään hetkeen sattui helttiä siitä, kiitos. Sitten katsotaan... One handed täältä. Ei, me ei saada lisää. Two handed. Ei, me ei sitä haluta. Blokki. Sneakia voitais ottaa. Yes. Me vampyyrit osaa kyllä olla pahoja. Steel War X, kiitos. Tää siitä Steel Arrow. Sitten... Steel War X, tämä on tällä hetkellä parempi ase. Se on hitaampi, mutta tekee vähän enemmän lämää. Otetaan se bovi käyttöön. Imperial Bow siitä. Jatketaan matkaa.
tuon, mutta käydään tämä katsomassa. Joo, siinä search chest. Kiitos. Petty Soul Gem. Siinä on pää. Sitten jatketaan taas matkaa. Onkohan tuolla mitään? Etsimässä Imperiali, sillä ei oo mitään. Woodcutters X, no miksei oteta? Meillä on itseasiassa sneakkiä vähän parempi, että me pystytään mennä täällä. Että on vaikeampi havaita. Näyttää pahalta. Joo, sinä katso. Se meni aivan nappiin. Sitten sinä sieltä kohta käynyt poispäin katsomaan. Tulet siihen. Oi, kääntyy. Ei, se ei osunut. Noin, jää äkkiä pois. Noin, taas survassa. Otetaan, että toi sniikki menee. Me saadaan hyvin levelattua sniikkiä tässä nyt. Sitten... missä? Aha, siellä. Me saadaan hyvin tästä kielekkeeltä se tammuttua. Vampire armor, tästä saadaan hyvää. No otetaan noinkin nyt, kun kerran pystytään. Nice. Kuolit siihen. Sitten käydään hakemassa tältä. Vampire Thrallilta. Rahat. Sillä ei oli sillä... otetaan tuo mukaan. Ei anneta mitään nuolia mennä hukkaan. Ja noin arkkuja. Me saadaan taas vähän loppi... ja vipeä. Siinä. Vähän vielä. Ei, meissä oli liikaa. Pääskö pikkusen... noin, siinä. Kultaa. Juu, tota me ei haluta. Ultimate Magica. Se on aika hyvä. Näin pienellä levelillä erittäin harvinaista löytää. Sitten sniikkaillaan vaan menemään ja ollaan herättämättä huomiot. Heitetään muuten quicksave nyt, kun muistetaan vielä. Banditti. Steel War X. Ei me sitä haluta. Gold Necklace. Aika hyvä. Siinä lockpickia. Minor Healingia. Sulla on Garnetti. Steel Arrowi. Siitä saadaan leveli. Destructionin. Ja sitten taas jatketaan matkaa. Otetaan Bovi valmiiksi, että ollaan valmiina ampumaan. Mitään täältä tulee varmaan joku pahempi vastus vielä loppuun. Ei. Päästään ulos täältä luolasta. Hupsis, sehän menee jonnekin toiseen paikkaan. Juu, tää jatkuu vielä.
Toi ääni tietää hämähäkkejä. Ei. No voi nyt hyvänen aika osu siihen. No mitä nyt? Box. Tuossa on joku maailman säälittävin pieni kivi ja kaikki jäi sitten siihen. Steel Arrow otetaan mukaan. Ja jotain kurkussa. Sniikataan menemään. Tässä, onko tuossa mitään Petty Soul Gem täynnä? Uu, chesti. Ei ollut mitään muuta. Missä on kaikki viholliset? Haluan tappaa. Siinä oli niinku vihollinen. Siinähän ne oli. Siitä lähti. Noi. Ja tällä ei ollut muuta. No tämän voitais ottaa, me voidaan myydä se sitten. Weapons. Imperial bow. Noin ja jatketaan. Mulla ei ole tällä hetkellä mitään sanottavaa, mitään hirveämpää. Joten mä vaan selostelen, mitä tässä tapahtuu. Ei, älä nyt hiilaa ittees. Oh shit! Oh shit! Steel War Axet. Oh, bollocks. Nyt juostaan. Meidän pitää saada noi... Nyt jotenkin... Menee! Ai! Ah! Joo, me ollaan kuoltu. Joo. Se ei mennyt hyvin. Yritetään uudestaan. Nyt siellä on se vampire. No ei, se kuoli siihen. Tää pitää saada jotenkin toimimaan, koska noi kaikki hyökkää mua vastaan. Toi Master Vampire mä voisin ehkä yksin sitä vastaan pärjätä, jos se olisi niinku yksi vastaan yksi, mutta kun noi kaikki hyökkää mun kimppun yhtä aikaa, joten se ei tuu ikinä toimii, mä voin sanoa. Ja me tarvitaan joku taktiikka. Jätetään tähän quick saveit, että me ollaan vähän lähempänä. Joo, siinä menee se Vampire's Thrall. Missä menee? Siinä. Siihen kuoli. Sitten quick saveit. Sillä ei ollut muut. Jätetään vielä yksi quick save, että meidän totakaan tarvii etsiä. Nyt pitää olla varovainen. Ja se Master Vampire on siinä. Kääntyisitkö?